Tervetuloa Multi OVJ:n kanavalle. Me teemme sinne kaikkia sarjoja. Meillä on jo yksi sarja, mistä on 2 osaa. Ja yksi bolotusvideo. Ja aiomme tehdä videoita, missä hauskuutamme, missä on sarjoja ja kaikkia siistejä juttuja, kuten tämä bolottamista video. Ja tässä Multi OVJ:ssa on 4 jäsentä. Siinä on minä, Valtteri, hän, Olavi ja sitten on Julle, mun veli. Joo, ja sitten se on varmaan pelaamassa tai jotain, ja sitten Jimi, se on kuvaaja. Se on niinku nyt siellä varmaan himassa, että se ei pääse, tai se on treeneissä. Mä oon varalla. Niin, nytten kuvaajana. Ja tällä Windows Live elokuvatyökalu Movie Maker. Sillä muokkaamme kaikki videot ja tälleen. Ja sitten pistämme vain YouTubeen, käykää kanavallamme Multi OVJ ja tälleen Multi OVJ. Ja ei tässä mitään, käykää katsomassa videoita. Jos haluatte, niin soittakaa. Jos haluatte liittyä, jos asutte Askistossa, jotkut vaikka teidän mun kaverit, niin te voitte soittaa mulle ja kysyä, jos haluatte liittyä tähän mukaan. Miten sä näytät, onko sä näytät Samilta? Just tämmössä filmistä. Joo. No okei, nähdään. Nähdään.